No niin, vittu ja siellähän sitä täällähän sitä männä tutuissa tunnelmissa. Vielä sitä vaan mennä ja tästä tullaan semmonen parinkymmenen kilometrin rykäys. Parinkymmentä kilometriä ja hyvältä tuntuu tosiaan. Tosiaan, että ei mitään hätteä. Kyllä se kulukkoi nyt pikkusen paremmin kuin viime keväänä kun aloitti. Silloin oli painonut se 20 kiloa enemmän. Niin nythän tämä on naatiskelua. Ihan kuin naatiskelua vaan. Että viime kesänä pitäisi sillä kunnolla vasta naatiskelemaan sitten siinä kesän lopulla. Kun on kunto kasvanut ja painoa pois, mutta nyt tämä on, nyt se on ihan alusta pitää naatiskelua, että ei kun vaan hymyissä suin painelilla on menee. Lähin niin innossaan liikkeelle, että vesipullokki unohtui, vesivyö. Vyö unohtui kotti, mutta ei se haettu. Ei tässä nyt oikeastaan janoittanut, pitää juua sitten kotona. Kotona, että vittu kun hanskatti unohin laitto. Käet mä ihan rakoile nyt. Käet mä rakoile saata. No. Eipä se haittaa mitään. Tämmönen oli tuossa viime yönä testissä. 5x5 annetaan tälle. Tämä kestää. Tämä kestää. Tämä on hyvä ja Minä voisin jollekin seksikaapalle, kun löytyisi, niin ruveta testailemaan näitä kaikkia välineitä. Tämä on hyvää. Siinä on vähän... Onko siihen vähän pillua kuivunut tuohon? No, kyllä, sitä pilluhaissa on. Niin Tällä pystyy... Tämä on just hyvä erilaisia variaatioita pystyy... Tämä pimperon persi, se munapillu, sormella klitoriksen, tai tällä klitorista sormi persi, se munapillu. Siinä on niitä variaatioita. Kannattaa koettaa tämmöisiä kaikkia kivoja juttuja niillä. Niin, niillä tulee ja Pimsaloora kyllä huuttaa hoosianna. Safari. Viime yönä oli pottukoran safarilla. Safarilla Pimsaloora, että pottukoran safaripalvelu 24/7. Jumalauta. 5/5.